Mulle todettiin 20-vuotiaana armeijan jälkeen ykköstyypin diabetes ja tällä tavalla se vaikuttaa mun treenaamiseen ja elämään ylipäätään. Treenille tai pidemmälle reissulle lähtiessä täytyy tietysti aina varmistaa, että on jotain nopeata hiilihydraattia tai sokeria mukana, jos verensokerit laskee. Ne tulee tosin harvoin tarpeeseen, koska mulla on suhteellisen säännöllinen ateriarytmi ja terveellinen ruokavalio. Mun treenaamiseen se ei oikeastaan vaikuta millään tavalla, mutta mun täytyy varmistaa, että mä oon syönyt tarpeeksi lähellä treenejä, jottei ajauduta tilanteeseen, jossa verensokerit laskee kesken treenin ja sitten joudutaan kajoamaan näihin mukaan pakattuihin eväisiin. Ainut vaikea asia on, kun mä oon dieettijaksolla ja koitan pysytellä kalorivajeessa. Sanotaan, että mä oon syönyt hienosti koko päivän ja sit mä menen nukkumaan ja ei hitto vieköön. Ne sokerit laskee sieltä ja mun täytyy siinä vaiheessa syödä jotain hiilihydraattia. Usein se on joku banaani tai jotain appelsiinimehua tai muuta hunajaa, nopeata sokeria, mitä tahansa, jolloin luonnollisesti päivän energiansaanti nousee sieltä. Ja jos mä en saa niitä verensokereita tyyriin pienellä määrällä sokeria, niin sitä pitää syödä vielä enemmän, jolloin ymmärrätte varmaan, että sen päivän dieettaamiset ei ole enää dieettaamisia, koska mä poistun sieltä energiavajeesta. Se voi vaikeuttaa vähän tätä rasvan polttoa. Mä en ole antanut sen hidastaa mua pätkääkään. Kaikilla on jaettu kortit tässä maailmassa ja nämä on mun. Joten lähetä tää sun kaverille tai tutulle, kuka myös kärsii ykköstyypin diabeteksestä. Ja kerro, että sä et ole yksin ja mä autan mieluusti, jos on mitään kysyttävää liittyen ruokavalioon, treenaamiseen tai muuhun elämään ylipäätään ykköstyypin diabeteksen kanssa.